No niin, tulin tänne hiekkakuopille ja keli on sitten ihan mitä on. Hieno keli oli vielä kun lähdin ja nyt tää on sitten aivan hirveet. Katsotaan, josko tuolta jotain löytyisi. Takana on hiekkahelmi, se on ihan hyvä rupikonnapaikka. Todennäköisesti siellä on jo pientä toukkaa. Vesisade vaan sen kun yltyy, mutta katsotaan, josko sieltä nyt jotain löytyisi. Tuossa on pohjalla yksi rupikonna. No näitä uroksi, mitkä on ollut täällä kutemassa, sitten ne jää vielä tänne ihmettelemään. Naarat on kyllä jo kaiken järjen mukaan lähtenyt jonnekin kesäisille metsästysmaille. Nyt se näkyy, toivottavasti näkyy, että se liikkuu tuossa pohjalla. Vielä tuolla menee yksi ahven, mikä on todennäköisesti. Ja tuolla on enemmänkin noita ahvenia. Sade lakkas. Sen puoleen kaikki hienosti. Mutta. Muuten tää on ihan eloton tällä hetkellä. Ranta. Ahven parvi 2, 3, 6, 9, 12, 13. Ne on tommosia pieniä. Seuraavaksi sitten katselemaan, josko näkyisi vihreä sammakko. Tässä on tämmönen oikein hyväkin vesiliskolampi, eli manterilampi. Ja nyt on vaan niin pimeää, ettei täällä näe yhtään mitään, mutta aurinkoisilla kelillä tässä kyllä näkee niitä. Kuten varmaan kuvasta näkyy, niin keli muuttuu taas aivan hirvittäväksi. Taustalla jossain ukkostaa ja ei. Ollaan nyt tässä sammakko lammen reunalla, mutta ei täällä mitään oikein pysty katselemaan eikä kuvaamaan. Saa nähdä, odottele hetki aikaa ja lopeta sitten, että jos näyttää siltä, että ei tässä tule yhtään mitään.
ihan hirveä ukkoskuuro ei tässä auta muu kuin lähtee pois vaan. Nää on tämmösiä nää viikonloput. Viikolla on kyllä hienoa, mutta sit kun olisi aikaa käydä kattelemassa ja kuvailemassa ja ihmettelemässä, niin sitten tilanne on tämmönen, että sataa vettä. Sadet piilossa.